vuorohiihtoa vielä viimeinen 10 metriä ja vietomaiseen venytykseen. Siinä näin on hänenkin suorituksensa onnistuneeksi kirjataan aikakirjoihin. Jukka Lehtimäki on siellä voimakkain tasatyötön viimeiset metrit ja hetken kuluttua myöskin Jukka ylittää tuon ajanottolinjan näin. Hienoon venytykseen ei ollenkaan rampannut kertaakaan sitten matkan varrellakaan. Se vähän hyvä. Vauhtia makkara perkele, älä hyydynny! Sami Kontola on seuraava hiihto. Oh ei, vauhtia! Luettelee maalisuoran päässä. Hei! Ja hetken kuluttua on Samikin suoritus tämänvuotisessa Finlandia-hiihdossa onnistuneesti takana. Erittäin hyvävoimaisesti siinä viimeisen metrin ja hetken kuluttua mies pääsee sitten luettelemaan maalinsa. Ja oikein hienoon venytykseen päättyi Samin suoritus tältä vuodelta ja perässä sitten Marko Toivanen. Ja Marko on jättänyt todella paljon paukkuja tähän 10 metreille. Joten tämä vuotista hiihdosta jää varmasti sitten hyvä kuva, kun voimia jäi noinkin paljon sitten vielä varastoon.